Hei taas. Tehdään seuraavaksi harjoitus, missä kokeillaan tasojen käyttöä ihan kuvien kanssa. Ja ihan semmoinen niin kuin jo ehkä hivenen hyödyllisempi kuin tuo äskeinen. Ja tätä varten tarvitaan nyt 2 kuvaa täältä Pedanetin sivuilta. Eli se osoite oli peda.net/p/s-nuottimaki. Ja täältä piti mennä tänne kuvan käsittelyosioon, jonnekka se lukijan salasana oli sitten porkkana. Ja täältä ladataan nyt sitten tämmönen kuin taivas tulessa. Eli mä otan tämän alemman tuosta ja oikea näppäin ja tallenna kuva nimellä. Ja katon, että minnekä kansioon se menee. Ja sitten palataan takaisin ja otetaan vielä tää vene. Se teillä jo onkin siellä, mutta ei haittaa tee, jos sinne on tullut jotain muutoksia, että otetaan se uusiksi. Ja kun noi on ladattu koneelle, niin sitten avataan ne kuvat Gimpissä. Eli tiedosto, avaa ja taivas tulessa ja tiedosto, avaa ja vene. Tarkoitus on nyt muuttaa tähän venekuvaan toi taivas niin, että se olisi sama kuin tässä. Eli saadaan tommonen vähän hienomman näköinen tausta sinne. Ongelmahan meillä on tietenkin se, että täällä on 600 kertaa 399 tämän kuvan koko, ja taas venekuvassa niin koko on niin kuin reippaasti isompi. Niin skaalataan tätä kuvaa nyt, tätä venekuvaa heti aluksi pienemmäksi. Eli kuvat valikosta tai kuvavalikossa otetaan tämä skaalaa kuvaa. Ja mä muutan tuohon 600 tuohon leveydeksi ja painan sarkainta. Katsotaan. Nyt tulee korkeudeksi 400. Se oli tuossa taivastulessa kuvassa 399, mutta se ei haittaa yhtään mitään. Tätä on pikkusen korkeampi, koska me tarvitaan siitä taivastulesta vaan se yläosa. Tämä on hyvä. Eli skaalaa. Joo. Zoomataan vähän isommaksi, meni aika pieneksi. Ja nyt olisi tarkoitus tehdä sellainen temppu, että me valitaan tästä kuvasta kaikki se, mitä halutaan näkyvän. Eli ei siis taivasta, kaikki muu. Ja liitetään se omalle tasolle. Mutta valitaan kuitenkin se taivas, koska se on helpompi tosta, ja sitten me tehdään käänteinen valinta. Eli mä käytän siihen tätä sumeaa valintaa, tuota taikasauvaa, se on siellä mulla jo valittuna. Ja sitten katsotaan, että täällä on vielä, ei ole mikään näistä päällä, se pitää olla tämä korvaa valittu alue. Eli jos teillä on jäänyt jostain vähennä valinnasta tai muuta, niin se ei välttämättä pelitä. Eli korvaa valittu alue ja katsotaan, raja-arvo on mulla nyt jotain. Mäpäs kokeilen vähän liikuttaa sitä. Eli itse asiassa mä en näe sitä tosta. Saataisiko me tuolta näkyviin se. 37,3 näyttäisi olevan. Katsotaan, mitä se sanoo. Mä klikkasin nyt tuossa taivaan kohdalla. Aika hyvä. Jaa, no tuolta meni vähän ehkä niin kuin liikaakin pois. Tuoltahan jää vaan toi torni. Otetaanpas Ctrl-Z ja pikkusen pienennetään sitä. Eli otan pikkusen pienemmäksi tätä raja-arvoa. Kokeillaan vaikka 28. Ja no nyt tulee sitä tornia vähän paremmin. Otan vieläkin vähän pois siitä. Eli mennään nyt näillä vaikka 22. Nyt voisi olla aika hyvä. Taidan mennä nyt tällä asettelulla sen. Joo. Ei kun vieläkin toi katto jää tuolta. Taas vieläkin pois sieltä. Kokeillaan 18. Nyt näyttää. Eli toi tulee yhtenäisenä tuolta toi torni ja täällä tää kattokin tuli kokonaan. Eikä kuitenkaan ole, koko taivas on valittuna. Joo. Sitten otetaan täältä valitse valikosta käänteinen. Eli kun vähän sama mikä tehtiin sen ukkelin kanssa, joka siirrettiin sinne veneeseen, niin tässä muutetaan taas tämä valinta käänteiseksi. Nyt ei näennäisesti tapahdu yhtään mitään. Se vaan sitten tulee valittua toi alempi osa nyt sieltä. Eli nyt juuri mä valittin tämän alemman osan. Seuraavaksi mä otan muokkaa ja kopioi. Eli Ctrl-C tai sitten täältä. Ja sitten mä liitän ja mä otan muokkaa. Ja täällä on tää liitä määräten. Ja tässä on valinta yksi mahdollisuus, niin toi uusi taso. Niin otetaan se sieltä.
Eli tämä luo uuden tason, jonnekka se liittää ton äsken kopioidun leikkeen. Noin, nyt tänne tuli liitetty taso ja niin kuin näkyy tuolta, niin yläreuna on taas sitä ruudukkoa harmaata. Okei, nyt meillä ei oikeastaan muuta tekemistä ole kuin siirtää se taivaskuva tänne, mutta sitä ennen mä poistan kaikki valinnat. Ne vaan häiritsee nyt tätä touhua, eli mä otan täältä valitse ja ei mitään. Ja sen jälkeen mennään tonne taivastulessa kuvaan. Valitaan tästä kaikki. Yksinkertaisimmin se tapahtuu Ctrl-A:lla, joka löytyy myös tästä. Se valitsee koko tuon kuvan. Sitten mä otan muokkaa ja taas kopioi. Nyt se on kopioituna toi kuva ja sitten mä menen tänne. Ja itse asiassa mä voisin tehdä tähän nyt, mä liitän ihan uuden valinnan, tason tuohon. Kokonaan uusi taso. Se mitä tehtiin tuossa äskenkin. Ja taas vilkaisen, että joo, on oikein kokoinen, ok. Ja nyt sitten tämä taso on valittuna siellä aktiivisena, niin Ctrl-V tai sitten täältä muokkaa ja liitä, niin se liittää sen kuvan tähän näin. Ja nyt kun se liittää tuolle tasolle, niin se on täällä kelluvana valintana, eli se tekee siis tilapäisen uuden tason aina kun te liitätte jotain. Se pitää ankkuroida siihen ja se ankkurointi tapahtuu tästä ankkuripainikkeesta täältä alareunasta. No, nyt meillä on siellä 3 tasoa. Meillä on tämä taustataso. Sitten meillä on toi taso, missä meillä on pelkästään tämä, mikä halutaan näkyväksi. Ja sitten meillä on tämä ylintaso. Ja se, mitä me tehdään seuraavaksi, niin me ihan yksinkertaisesti raahataan tämä taivastulessa taso tuohon edellisen alle. Ja näin me saadaan se sitten tuolta näkyviin toi taivas. Jos se tuntuu, että se hyppää liikaa silmille, niin sitten yksinkertaisesti muutetaan pikkusen sitä peittokykyä. Niin me saadaan se ehkä vähän paremmin vastaamaan sitä todellista tilannetta. Mutta aika vaikuttavan näköinen silti. Noin. Tallentakaahan tämä kuva sitten, niin kuin oli puhetta, niin otetaan se ensiksi siinä XCF-muodossa. Mä laitan tänne vaikka, että vene-alaviiva taustalla. Noin, tallenna. Ja sitten mä voisin vielä viedä sen JPG-kuvana sieltä. Eli tähän ei tule nyt sitten noita tasoja mukaan, kun viedään. Antaa olla. Ja siellä on PNG, mä muutan sen JPG:ksi. JPG. Niin ihan samalla nimellä niin viedään se. Se kyselee taas sitä, että mikä on pakkaussuhde ja toi on ihan ok toi oletus. Näin.